Joo, tässä taas. Kaikki mikä ei tapa, niin nostaa ainakin vakuutusmaksuja. Ja tämä nyt on vähän ikävä tilanne. Ruotsissa tällainen talousvaikuttaja, aktivisijoittaja Kristen Karnell sanoo, että tämä väkivaltaisuudet, mitä Ruotsissa on, niin että tämä maa voisi tarvita käyttöön melkein sotalakeja. Eli tässä on aikamoinen julistus sinänsä. Ehkä tässä on vaan tietysti vähän halutaan saada huomiota sinänsä ja tehdään näin äärimmäinen julistus. Mutta Ruotsista on tullut jengirikollisuuden ykkösmaa Euroopassa ja tätä ei kai 15 vuotta sitten uskottu sinänsä, että huolestuttavan pitkälle menty. Eli tässä tämä talousvaikuttaja on nyt huolissa, että miten tämä tulee. Että tämä riski, kun tämä väkivallan aalto, varjoyhteiskunnan ja muita vastaavaa, niin se pelottaa aina ulkomaisia osaajia pois työmarkkinoilta ja samoin kaikki varat, sijoitukset ynnä muut, niin no, ei niitä nyt niin helposti. Mieti, että joku kiristysuhka tulee, räjähdyksiä, ammuskeloja ja muita. Niin ei se nyt sijoittaja vähän katso, että joo, en nyt oikein tonne halua. Eli pelkästään taloudelliselta kannaltakin ajateltuna ei kovin hyvä tilanne. Eli tämä ei todellakaan auta tässä vaiheessa Ruotsia, että jotain tarvitsisi tehdä. Eli tässä vaiheessa niin kuin tarvii tehdä jotain jyrkempää, niin kuin uhkaa, että suurin piirtein sotatila lakeja sinänsä tässä vaiheessa. Ja tässä tämä sijoittaja sanoo, että tämä on vakava kysymys Ruotsin talouden kannalta. Ja hän ei usko, että tässä kuuluu köyhyjä ja rikkaiden välillä selittää tätä, että tässä on huumeista ja muista kysymys sinänsä. Eli huumemarkkinoiden hallinnasta ja siitä, että kuka niitä on ja millä tavalla niitä työnnetään sinänsä markkinoille. Eli tämä on Ruotsin tilanne tässä vaiheessa. Ei todellakaan hyvä. Vaikka Ruotsin taloudesta on puhuttu ehkä jotain talousmalleja, mitä se on tehnyt ihan ok, mutta tässä varoitetaan, että joo, nämä tulee vaikuttamaan siihen. Tottahan se on. Jos yhteiskunta haluaa nämä pitää rauhallisena, enemmän resursseja menee siihen kansalaisten pitämiseen rauhallisena ja muita vastaavina. Tai jollain tavalla kurissa niitä äärielementtejä. Ja se vaatii resursseja. Se on aina pois jostain muualta. Niin kuin havaittiin siinä, kun Neuvostoliiton romahtamisen jälkeen leikattiin puolustuksesta, no saatiin sijoitettua sitä hyvinvointiin ynnä muihin vastaavaan. Nyt huomataan, että no, meidän on pakko nostaa sitä puolustusta Venäjän sotaseikkailujen takia, ja samoin nyt alkaa sisäisestä turvallisuudesta sinänsä olla huolissaan sinänsä. Niin, Ruotsillahan nyt halutaan armeijaakin apua. Onko se ainoa työkalu, mitä niillä on kohta enää käytössä? Saa nähdä, miten siinäkin käy sinänsä. Eli tämä ei ole todellakaan hyvä tilanne. Ja se tulee iskemään talouteen. Saa nähdä, että rupeeko se sitten pakottamaan Suomessakin miettimään, että mitäs meidän pitäisi oikeasti tehdä tässä vaiheessa. Niin, ollaanko Ruotsin tiellä vähän ikävästi sinänsä tässä vaiheessa. Mutta siinä vaiheessa, kun Ruotsin talous alkaa mennä huonosti, niin rupeaa vähän eri ihmiset huolestumaan siitä asiaa, että okei, nyt talouskin pettää alta, niin se on ehkä vähän vaarallinen tie tässä vaiheessa. Mutta katsotaan nyt. Yhä enemmän ja enemmän Ruotsissa alkaa tulla ääniä ja tällaisilla äänenpainoilla ja varoituksilla. Voi se olla vähän liioittelua, mutta mitä jos se ei olekaan? No, siinä onkin vähän jännitystä elämää. Tässä kaikki. Jatkoja.